Seuraavana aletaan kunnostaa tätä minun tekemää energiapuukouraa. Tuli vuosi sitten tehtyä tämmönen koura vanhasta mehtäkoneen kourasta. Tein tämmösen lisää lipankin tänne. Pystyy keräämään paljon risuja yhdellä kertaa. Toinen leuka kun avautuu, niin risut jää sitten tähän toisen leuvan sisään. Eli tämä leuka kun menee kiinni, niin tämä avautuu ja ne risut pysyy sitten siinä ison leuvan sisässä. Sitten kun halutaan taas uutta puskaa alkaa pistämään, niin aukaistaan isot leuvat ja automaattisesti tämä pikkuleuka menee kiinni ja pitää ne risut siinä. Sitten isolla leuvalla taas napsitaan lisää ja pikkuleuka pitää risut sitten pystyssä. Pystyy monta kertaa napsimaan. Mutta muuten tuli hyvää rustinki, mutta tänne tuli laittua vanha sylinteri. Siitä korkkas kierteet. Se oli kyllä niin iäikkuinen sylinteri, että ei mikään ihmekään. Tihkutti se vähän öljyäkin. Mutta tässä olisi uusi sylinteri nyt tuohon. Se pitäisi alkaa ekana vaihtamaan siihen. Mutta tässä uudessa sylinterissä on vähän isommat nämä korvat, niin joutuu tästä näitä reikiä isoontamaan, tai sitten joutuu tuo korvan leikkaa pois ja hitsaamaan isomman korva. On siinä aikamoinen homma. Tämä toinen pää mä taidan porata ainakin isomman reijän, mutta en tiedä, tämä toinen pää voi olla, että joutuu leikkaa tuosta poikki ja hitsaamaan isomman korva. Kyllä siitä vielä hyvää tulee, kun vähän parantelee. Aika hyvä se olikin. Ei ollenkaan huono, mutta kyllä sitä vähän joutuu parantelee. Tuossa tuo kielki on vähän väliä. Tuli hitsattua vähän huonot systeemit siihen, niin tehdään nyt siihen paremmat. Saishan näitä kouria valmiina ostettua, mutta nehän on aika arvokkaita. Kyllä tässä säästää, kun itse tekee, vaikka menneekin vähän aikaa. Mutta uudessa sylinterissä muuten tulee nämä letkutkin paremmin. Nämä on vähän ollut ongelma, kun se nitkuttaa tuossa ees takaisin, niin ei mennä kiinnikkeet pysyä paikallaan. Tämä uuden sylinterin, kun tähän laittaa paikalleen, niin nämä letkulähöt on tänne tai tuonne, eikä ylöspäin niin kuin entisessä. Ne on aika kirreellä nämä letkut tässä, kun ei siihen oikein saanut tehtyä paremmin noita. Tätä se nitkuttaa tässä ees takaisin. On siinä työmaa, mutta pakko se on varmaan alkaa hommiin. Nyt aletaan purkamaan eka nämä letkut irti tästä. Se on tiukassa. Vähän kollauttaa, niin tässä lähtee paremmin lähtiä. Tiukassa. Lähtikö sekin auki? Ei tule kairia. Seuraavaksi otetaan tuo sylinteri pois. Kummispäin ne kierteet on. Ui. Sehän lähtee helposti. Minä tuolta välistä otetaan tuo pois, jos se sieltä jotenkin lähtee. Ei lähde. Haetaan moukari ja lyön sille. No, lähtihän se. Vielä tuo toinen pää. Noin.
Letkut ja sylinterihän lähti kohtuu helposti pois. Seuraavana otettiin polttoleikkauspillit esille ja alettiin leikkaamaan korvia irti. Kyllähän posaa. Tästähän se alkaa palaamaan. Siinä hetken aikaa polttelin niitä kiinnikkeitä irti ja sitten saa alkaa miettimään uusia korvia siihen. Nekin piti itse tehdä. Tuossahan on hyvä rauta. Siitä katkaistaan jonkun kokoinen pätkä ja tehdään reiät ja pillillä sitä joutuu varmaan vähän muokkaamaan. Tuolla sahalla on kyllä kätevä tehdä tuommoisia pieniä raudanpätkiä. Ei kestä kovin kauan, kun tuommoiset muutamat pätkät tehty. Olit se rälläkällä kyllä työmaa alkaa katkaisemaan. Kyllähän silläkin menee, mutta on se helpompi nui. Mutta tuosta kun saatiin nuo pari pätkää tehtyä, niin alettiin seuraavana reikien porraamiseen. No niin, nyt päästään hitsaamaan. Nostaan tuo sylinteri vähän paikolle ja mallataan, miten se hitsataan. Tuosta kiinnike ja se tulisi sitten tuohon. Eikö hetkinen, tämä tulee, miten päin tämä tähän tulee, näin. Siihen se pitäisi hitsata kiinni ja toinen alapuolelle. Aika hyvin se passaa siihen. Nyt räkästään se kiinni ja tehdään sitten jotain. Seuraavaksi päästetään tämä läppä tästä irti kokonaan, kun tää meinaa olla vähän tämmönen väljänlainen, niin pitää vähän rakennella parempi systeemi tuo tässä samalla nyt. Noin. Se taisi lähteä irti. Tappi vielä pois sieltä. Nostetaan ja kokeillaan muuttaa pikkusen isommalle tapille tuo. Ei löytynyt niin pitkiä pultteja, että ylettäisiin täältä ylhäältä asti tuonne alas, muuta kuin vähän isompana. Ja vähän isompi se saisi ollakin. Olisi vähän tukevampi. Niin kokeillaan porata siihen vähän isompi reikä tuonne alas. Teka pitää tuosta kannesta pikkusen pillillä leikata pallaa pois, niin ei oo ees. Kokeillaan porata ihan akkuporakoneella. Siinä ei loppujen lopuksi montaa milliä tarvi isontaa reikää. Niin jos saataisiin tällä sen verran isonnettua. Ei oo muunlaista porraa oikein, että millä porata, niin pakko se on tällä kokeilla ainakin. Vähän vemputtaa. Ei tullut oikein suoraan. On tämmöstä isosta poraanterästä joskus hiottu tuo päänui, että passaa akkuporakoneeseen. Eihän se kovin hyvää ole, kun
Se on noin itse tehty tuohon. Se ei ole välttämättä ihan täysin suora, mutta jos sen verran sais, että saa pyöritettyä. Kylläpäs taas renttä. Mitenköhän tämä laitettais kiinni? Eihän siitä tullut sitten mitään. Ei tullut lasta eikä paskaa. Mutta kyllä mä siihen konstin sitten kuitenkin keksin. Enhän mä saanut porattua siihen reikään. Kyllä jou ottaa polttoleikkauspillit ja leikkaamaan tämä palasen tästä irti. Mutta noin se on kyllä helpompi. Ei tuota olisi porakoneella, tuolla akkuporakoneella saanut millään porattua. Olisi ollut liian kova työmaa. Nyt ei tarvitse tuonne runkoon pikkusen porata reikää ja tuohonkin pitää porata, mutta saa tuolla pylväsporakoneessa porata. Sillä menee helposti. Kyllä kätevästi mennään. Otetaan tämä jous tästä pois eestä, niin saa tähänkin kappaleeseen porata reijä. Ja tämä jous muutenkin pitää ottaa pois tästä, kun mä teen erilaisen. Tai laita erilaisen jousen tähän, niin toimii paremmin tämä. Sitten porataan tähän vähän isompi reikä. Alkaa kestämään tämä systeemi sitten. Nui, hienosti lastu lentää. Vähän öljyä laittaa lisää sinne. Niin ei pala tuo terä ihan pilalle. On tämä helppoa tällä poralla. Aika äkkiä siihen reikä sitten tuli. Tuolla isolla poralla kun porraa, niin ei siinä kauaa nokka tuhise. Äkkiä sen porraa tommosen pienen reijä. Mut seuraavana aloin miettiä sitten sitä systeemiä, missä tuo linkku kääntyy. Se oli vähän semmonen hepposenlainen ennen, niin sitä piti parantaa paljon. Mutta mielestäni ihan hyvä siitä tuli. Aika hyvä tuki tuohon tuli. Tuolta pudotetaan tappi vaan läpi, niin tuo yläosa vähän tukkee tuossa. Hitsasin samalla tuohon tuommoisen RHS tukemaan tuota ylälootua. Vähän tukevampi sekin nyt on. Vielä toinen rauta tuonne toiselle reunalle, niin tulee hyvä. Se on vähän työnnättänyt tätä pukkia, niin on mennyt mutkalle. Kun tuo keskitanko on ollut tuossa aiemmin paikallaan, mutta olisi pitänyt tänne reunaan hitsata jo silloin alussa tuet. Mutta tästä katkaistaan pätkä vielä tuohon, niin alkaa kestämään. Siitähän se pikkuhiljaa eteni, tämä projekti. Mutta seuraavana piti alkaa miettiä vielä sitä lippaa, että se on vähän väärän mallinen, niin sitä piti vähän parannella. Piti ottaa polttoleikkauspillit esille ja vähän muokata sitä. Vedetään tuosta pillillä noin ja sitten siitä voi tehdä palasen tänne tueksi. Tuo lippa paremmin toimii, kun se on mahdollisimman suora. Kun se on ennen tommonen käyrä, niin se ei oikein pelittänyt kunnolla. Nyt se pitäisi alkaa paremmin toimia.
Aika hyvin meni. Et huomattavasti parempi vie. Nyt se ei jää niin koukkua. Se on nyt hyvä. Sen jälkeen polttoleikkauspillillä vähän muotoilin sitä ja sai laittaa sen jälkeen samaan palaan tuonne sisäreunaan. Kyllä tästä aika hyvää nyt tuli. Kyllä tällä nyt viihtii lähteä risuja ottamaan. Nytkö tästä tulee puu täältä, kun se katkiee, niin se ei tökkää niin herkästi tähän. Se paremmin tämä kääntyy tästä. Se oli ennen semmoinen koukkumainen, niin jos täällä oli täällä sisäreunassa risuja, niin se mennessä kaapata ne mukaan. Ja nyt se pitäisi olla kyllä hyvä. Alkoi olemaan homma loppusuoralla. Ei ollut enää letkujen teko, niin koura alkoi olla valmis. Tästä pitäisi letku saada kummispäin se nyt olikaan, kun muistaisi. Pitää katsoa vanhasta sylinteristä, miten ne oli. Tämä on tässä näin. Se oli varmaan, no eihän tästä tiedä. Tuo taisi olla tuossa, muistaakseni. Elikkä tuon, jos on tuonimmaisessa tämä, se menee sitten. Pitää olla tavallaan ristissä. Tuoko puristaa, niin täällä pitää mennä päinvastoin letku, niin se sitten taas aukaisee. Eli tuosta nyt tehdään letku sitten tänne. Olisiko se tuosta? Tää on vähän tämä kulma tässä turhan lähellä, mutta sitten tämä tulee. On noissa letkuissa vaan aina rustaaminen. Mutta kyllä ne sinne haki paikkansa ja homma onnistui. Katsotaan vielä, passaisiko tämä letku, niin ei tarvitse tehdä uutta. Sai käytettyä noita vanhoja letkuja. Tai ei ne vanhoja oo. Ne on vuosi sitten tehty, että ihan hyviä letkuja. Pikkusenhan siinä joutui tuommoista rustinkia tekemään, mutta siitä tuli aika hyvää kyllä. Nyt pitäisi kestää kaikki. Aika hyvin nuo letkut tuohon asettuu. Ei tuon paremmin oikein noita voi tehdäkään tuo. Sai tuon säätöventtiilinkin tuonne väliin. Tein sitten vielä rasvanipankin tuohon niveleen, niin sekin pitäisi kestää nyt vähän paremmin. Ei kulu pilalle. Kyllä siitä aika hyvänlainen koura tuli. Kyllä se nyt pitäisi aika hyvin toimia, kun viime talvena mitä testailin niin se toimi jo silloin aika hyvin ja nyt kun mä tein ne pienet muutokset, mitä mä silloin mietin siihen, että mitä pitäisi tehdä, niin kyllä mä luulisin, että nyt se on hyvä peli. Mutta katsotaan tässä talven aikaa, jos siitä jonkunlaista videonpätkää saisko lähden pellonvarsia käymään läpi. Kiitos kun jaksoit katsoa videon tänne asti. Laitahan kanava tilaukseen ja muista tykätä videosta. Paina myös hypetyspainiketta. Kiitos, moro!